Hei! Hei! Tänään huudetaan katupölyt viemäriin. Naula kantaan. Sitä varten tarvitaan tämmönen läskimaha. Ja me ollaan tehty tää äiti nuikkareista. Hyvä on ottaa mukaan myös kusipussi, eli avanne. Näitä voi valmistaa viinitonkista. Älä tule nyt enää. Nyt toi täytyy loppua jo. Kaveri, et sä saa kustaa sieltä. Hei, sieltä ei saa kustaa. Kuuntele hyvää. Hei, hei. Hei! Voit kokeilla tätä myös kotona.